Oikein hyvää huomenta, aurinkoista sellaista. Tampereen kaupungissa ollaan ja Tampereen ammattikorkeakoulussa. Tervetuloa RAI-seminaariin, teemana hoitaminen ja hyvä mieli. Ja toivottavasti nämä asiat kulkee käsi kädessä. Ja minun nimeni on Maarit Lind ja toimin tässä seminaarissa puheenjohtajana ja tulen THL:stä, RAI-tiimistä ja olen pikkusen lainassa Espoon kaupungilta, eli varsinaisessa virassa olen siellä, mutta nyt teen tätä RAI-silmin katselen maailmaa 1,5 vuotta. Ja mielenkiintoinen matka on ollut tähän asti ja hyvällä mielellä. Ja päivän sisällöstä ja teknisistä asioista käydään vähän läpi. Eli nyt en osaa sanoa, pitääkö tämä lukupaikkaansa, mutta meillä on ilmoittautuneita tänne saliin 210 henkilöä. Ja etänä seuraa 160. Ja me koitetaan kovasti muistaa, että meillä on myös etäseuraajia. Että silloin, jos meillä on täällä salissa asiaa, reippaasti nostaa käden pystyyn ja odottaa, että saa mikin käteensä ja sitten vasta kertoo asiansa, jotta sitten myös etäseuraajat saavat sitten tämän kommentin, mitä haluaa, tai kommentin tai kysymykseen kuuluviin. Ja samoin myös tämä videoidaan tämä lähetys, eli tämä tulee sitten myöhemmin parin viikon päästä tulee sitten netissä julkiseksi. Päivä on katettu erittäin mielenkiintoisilla aiheilla ja siellä on kulttuurista ihan asiakasohjaukseen ja Tampereen kaupungin kanssa yhteistyössä siis järjestetään tätä seminaaria tällä kertaa ja tuntuu siltä, että tämä on hyvä ratkaisu, että osallistujia on todella kiitettävä määrä ympäri Suomen, myös siellä etäseuraajia on tosi paljon. Ja pikkusen luntaan tästä mun lapustani, että voi tosiaankin osallistua siihen keskusteluun lähettämällä kommentin tai kysymyksen joko suoraan videointiikkunassa tai stm.screen.io kautta RAI-osoitteessa. Ja sieltä näkyy sitten se viestikenttä, mihin voi jättää viestinsä, jos haluaa sinne screenille laittaa oman kommenttinsa tai kysymyksen. Yritämme seurata sitä. Meillä on täällä seminaarisalissa nyt tilanne, että meillä ei ole toista screeniä, että me ei voida yhtä aikaa seurata sekä esitystä että kommentteja, mutta me koitetaan tässä, meillä on asiantuntija paikalla, joka katselee niitä sitten siitä näkökulmasta ja koittaa nostaa sieltä sitten niitä kysymyksiä ja kommentteja. Ja tosiaankin niin voi osallistua tietokoneen tai älypuhelimen kautta ja löytyy helpoiten sieltä THL:n RAI-seminaarisivulta, hoitotyön seminaari. Ja kun kirjoittaa viestiä sinne screenille tai viestiseinälle, niin voi jättää ihan nimettömän viestin tai sitten voi laittaa oman nimen tai nimimerkin. Ihan oma valinta. Sitten jos käytätte Twitteriä, niin lämpimästi suositellaan, että twiittaatte näistä asioista, jotta tämä meidän tärkeä sanoma tulee sitten laajemmin kuultua. Ja viedään tätä hyvää asiaa, mitä ikääntyneiden palveluissa tehdään, viedään eteenpäin. Eli siellä Twitterissä on hashtag RAI-seminaari yhteenkirjoitettuna, löytyy sitten mikähän se on, hashtagillä. Täällä salissa on langaton verkkoyhteys ja se löytyykin tästä screeniltä. Eli se on tämä TAMQuest ja sitten pitää kirjautua vierailijatunnuksella ja tässä on nämä käyttäjätunnukset. Eli vlan823@guest ja salasana DM4BIR, tämmöiset helpot valittu tälle päivälle. No, vaatii tarkkuutta, mutta joka tapauksessa on käytössä tämmöinen langaton verkkoyhteys. Ja tosiaankin saadaan sitten tämän seminaarin jälkeen
saadaan sitten esitysmateriaalit sinne verkkoon, ja jos esiintyjä on antanut luvan julkaista oman materiaalinsa, niin se löytyy myös sitten sieltä. Ja palautekysely on tärkeä asia, ja me toivotaan saavamme palautetta, ja se lähetetään teille sähköposteihin seminaarin jälkeen, ja toivotaan runsasta vastaamista, ja toivotaan, että laitatte siihen myös sellaisia asioita, mihin pitäisi jatkossa kiinnittää enemmän huomiota ihan omasta tai muiden näkökulmasta. Ja toki kiitoksiakin voi jättää sinne, että sekin on aika tuottaa hyvää mieltä. Sitten tämmöinen tärkeä asia kuin lounas- ja kahvitauko. Nekin pidetään tässä päivän mittaan. Ja lounastauko on omakustanteinen, ja tässä on ravintola tässä vieressä, juhlasalin lähellä B0-kerroksessa, ja siellä on sitten lounasta tarjolla linjastosta, ja hinta riippuu sitten, mitä sit haluaakin valita syötäväksi. Kahvitauko pidetään siinä iltapäivällä, ja THL tarjoaa kahvit, ja kahvitaukotila on tuossa tässä vasemman käden puolella. Ja pyritään huomioimaan myös etäosallistujat sillä tavalla, että he voivat myös pitää kahvitaukonsa siihen aikaan, tai sitten tehdä ihan niitä omia töitä. Hyvä. Onkohan mulla muuta täällä luntissa? Ei varmaan sen enempää muuta kuin, että toivotamme nyt lämpimästi tervetulleeksi kaikki tähän seminaariin, ja sitten toivotamme päivän avaukseen tekemään Mari Patronen täältä Tampereen kaupungista. Tervetuloa.